Aha, sinun... Siivomisi. Vesi. Sinun vettä. Joo. Eikö tää... Eikö nyt pitää olla sitä varman, että... Tää on sumapaini. Niin. Meitäkin voi olla other players. Joo, kun mä joudun ajaa uudestaan, kun mä upposin sinne veteen. Just huomasin, että olit sinä satana siinä. Hitto, kun menee keskittyy enemmän tohon, ettei osu veteen. Hitto, toi kordon tippuu koko ajan. Joku yritet lomaan päin, niin meikä ajos suoraan päin. David! Vittu! Se on niinku... Tässä on näköjään taktiikkana oikeastaan enemmän se, että keskittyy tohon... korkeilla sijoituksilla olevan. No vittu, jätkän, et... Se tuli Davidin vähän kova. Ai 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 ai! Ei saa! Ei saa! Ei! Missä se vitun Davidin perse? Ei. No. Joo. Ainakin saa uuden auto. Et oli yks vaan mieleen saata. Mikä takia me ei huijata tässäkin pelimuodossa vähäs. Millä tavalla? Mä katson, meikä menee tonne reunalle ja tuut taklaamaan tonne vielä. Ei me sille. Ei se oo hauska. No siinä kohdassa näyttää tekee tiukkaa, että ei voita. Jaa, sä olit sinne. Äkkiä jarru pohja. Heippa Gordon, ei saa! Ei vitti perkele! Ai! Ai, se olit sinä. Mä katsoin, että se oli joku muu. Siinä oli vittu kolme yhdessä nippuussa. Kortelniet. Ei saa! Ei vini! Perkele. Oi saatana, oliks se sinä? En. Joku tuli ihan helvetin kova. Mist vitussa 30 tonnia sait yhtäkkiä? Taklasin kaks jännu samaan aikaan vete. No mä oon nyt tuinu ihan urakan. Joku täällä kerkee kehenkään se osu, kun kaikki jää tonne satanaan veteen. Take your time. Stop your prey. Sain neljä tonnia ja minitin saman tien piistä. Ei, älä nyt vittu! Ja mä leisin sitä areenata helvettiin. Joo, mäkin oon täällä ulkopuolella. Ennenkään sinne. Ah niin joo, se sen takia kun siellä on sit vettä, niin se poistaa sen veden. Muuten me tiputtais ylhäältä alas. Niin se heittää meidän pihalle sieltä sen takia. Niin.